Se on Esa Lehto tässä, morjesta. Mä oon ollut Pohteen aluevaltuutettuna nyt tämän kauan ja tarkoitus olisi päästä seuraavallekin kaualle. Ja teen muutaman videon tässä ja kertoilen vähän, että miten on mennyt ja mitä on mun ajatuksia sitten, että mihin suuntaan meidän pitäisi mennä. Että meillä olisi kaikilla nämä terveys- ja pelastuspalvelut saatavilla tällä Pohteen alueella. Oliko tämä koko sote-uudistus fiasko? Siitä on käytetty termejä, että umpisurkea tai taisipa eräs nimeltä mainitsematon valtiovarainministeri sanoi, että sysi paska. Ei se minun mielestä kyllä ollut. Ensimmäinen kausi oli tosi vaikea, mutta mitkä oli ne juuri syyt? Oliko se tässä Kepun tekemässä järjestelmässä se vika? Ei. Otetaanpa muutama fakta. Hyvinvointialueiden ensimmäistä kautta on leimannut jatkuva rahapula ja säästäminen ja leikkaaminen ja sen kanssa on oltu julkisuudessa ihan syystä ja painittu ja tehty paljon töitä. Mistä ne nyt sitten johtuu? Mistä se rahapula johtuu? Onko se tämä hallintohimmeli aiheuttamat, sinne kaikki rahat menee sinne hallinnon syövereihin? Ei. Kyllä se syyt on syvemmällä ja niitä on syytä vähän katsoa. Eli ensimmäiseksihän koko sote kun käynnistyy ja määräytyy tämä, että paljonko sinne alueelle siirtyy sitä rahaa, niin ensimmäisenä vuonna rahan määräytymisvuosi oli koronavuosi, jolloin ihmiset kävi vähempi hoidossa. Ja sitä kautta sote-puolelle meni vähempi rahaa. Seuraava määräytymisperuste oli kuntien budjetoinnin mukaan. Ja kunnat vähän alibudjetoi, jotta niitä leikattaisiin niin paljon valtionosuuksia. Näistä laskettiin keskiarvo, ne rahat annettiin sitten valtion kautta alueelle. Rahoitusta oli 1,2 miljardia ensimmäisenä vuonna liian vähän koko maan tasolla. Sitten tuli Ukrainan sota. Inflaatio nousi pilviin ja tämmöinen niin pohde, joka ostaa paljon palveluja, niin totta kai sen kulut kasvoi sieltä. Tuli palkankorotukset. Hoitoalalla ennennäkemättömän suuret. Hoitajien palkat nousi 3 vuoden aikana 17%. Näistä yhteensä on kertynyt tämä rahoitusvaje. Ja sitten kun siihen lisätään päälle valtiontalouden muut ongelmat, valtio on pitänyt suitset tiukalla. Eli sieltä on tullut meille jatkuva säästöpaine. On tullut lisää säästöjä. Muun muassa puoliväliriihissä jaettiin jokaiselle hyvinvointialueelle sieltä melkoiset siivut, josta pohde sai myös osansa. Täältä se kertyy. Tämän takia me ollaan ollut siinä tilanteessa, että me on jatkuvasti pitänyt säästää. Nyt sitten, kun se rahoituslaissa on vielä semmoinen kohta, että nämä syntyneet alijäämät, ne on katettava vuoden 2026 loppuun mennessä. Niin se tarkoittaa sitä, että ne meidän säästötoimenpiteet pitää olla niin nopeavaikutteisia, että ne todellakin saadaan se talous niin kuin kääntymään plussan puolelle. Ei ole niin kuin pidempää aikaa mennyt, jona voitaisiin tasata sitä miinusta. Ja silloin tapahtui niin, että on pakko tehdä nopeavaikutteisia säästöjä. Se ei ole toiminnan kannalta mun mielestä ollenkaan aina ollut järkevää. Ja se tarkoitti yksinkertaisimmillaan sitä, että otetaan karttaa eteen, ruvetaan katsoa, että tuolta kiinni tuo paikka ja tuonne paikka. Sillä saa nopeita säästöjä, mutta ne kyllä voi kostautua jatkossa. Tämän kanssa me on painittu, mutta me tästä kaikista huolimatta kohtuudella Pohteena. Me ollaan Suomen parhaimmistoa, me on selvitty kohtuudella. Ja minä uskon, että tästä on mahdollisuus vielä selvitä ja päästä siihen todelliseen toimintojen kehittämiseen, jossa päästään niihin palveluihin käsiksi ja kehittämään sitä, että ihmisiä vartenhan tämä sote on eikä sotea varten. Mutta niistä seuraavilla videoilla. Pysy kuulolla.